Terve. Minä olen Mr. Pulga ja tämä on Mr. Liha ja Silvan Pierhätä. Kyllä minullakin. Jee, uutta tulee. Ei tullutkaan. Tämä miten aihe ei ole edes Piero. Yeah. Vähän tampon. Super tosiaan, tytär kaikki pussi. Minä olen ton näköinen. Soppelon ynkä. Uusi pussi. Maistetaan, siellä onkin vahingossa 2 kapkia. Nyt tässä on naurettavaa, ota sinä tänään. Ja minä otan pois. Otetaan, ota vielä. Minulla on kultaista kalkkia. Tämmöinen likainen tuote. Pussista tipahti maahan. Tipahti maahan. Alo. Onko tämä pussi syötävää? Eli pussi tuli syötävää 5/5 pussista. Näihin kuvien ja näihin tiedot tunnelmiin täällä näin.